Olen valmistautumassa tällä erää viimeisiin vihkiharjoituksiin Kymin kirkossa. Odottelen tässä vihkiparia ja muistelen kaikkia niitä monia nuoria pareja ja vähän vanhempiakin pareja, jotka ovat tulleet tänne Kymin kirkolle solmiakseen avioliiton tai pyytääkseen liitolleen siunausta. Melkein 8,5 vuotta Kymin seurakunnan palveluksessa on lopulta kulunut nopeasti. Nyt tieni on käymässä täältä pois Haminan seurakunnan palvelukseen. 8. päivä kesäkuuta on tarkoitus viettää läksiäismessua ja juoda kirkkokahvit tuossa Helilän seurakuntatalolla täällä Kirkonmäellä messun jälkeen. Tervetuloa kirkkoon 8. päivä